Joo, moro moro. Anteeksi. Joo, sain haasteen mä en ihan tasatarkkaan muista, että minkälainen se oli. En ihan muista. Mut sen mä voin tässä kertoa, että mä en sitä tee, koska mä teenhän se jo yhden, mutta mä en oo vieläkään saanut sitä tubeen. Niin, että sen haasteen tekee Arska tai sitten Zeta. Että niinku joo. Et mä en tee sitä tällä kertaa. Niinku jep. Ei mitään. Taas jälleen kerran tuli vapuumaa paskaa ja polttaa röökiä. Joo. Ai niin, mun on ihan pakko mieli kertoa teille, että paljon kelloa ja monessa päivä tänään. Tänään on tiistai 28.5.2013. Kello on 26 yli 12. Niin kuin jälleen tässä keskivälillä. Eli 00 2.26. Niin. Joo. Jep. Tuosta 3 minuuttia kuvannut. Tää lähtee menee. No niin. Joo. Mitäköhän mä tässä nyt muuta puhuisin teille? Joo, ihan just alkaa kesä. Kellatkaa sitä läppää. Kellatkaa sitä ilon määrää. Lauantaina. Nyt tulevana. Jep. Tuo on se ihan nais. Joo. En tiedä tosiaan tosta Arskasta tai Zetasta, että tekeekö ne tällaisia videoita, mut mä ainakin tuun tekeen. Ja joo, et ei kai mulla tässä mitään, että se on niinku moro moro. Horo horo he he. Pitäis mennä nukkumaan ja tälleen, niin mut ei siinä kai. Se on moro mun puolesta. Ja katsotaan nyt tästä vaikka... En mä vittu tiedä. Katsotaan joskus lisää. Se on moi.